kaikki ja tervetuloa taas Kauneustumen kanavalle. Mä oon Annika ja tänään mä ajattelin näyttää teille 5 eri mun syyssuosikki huulipunaa, joten eiköhän aloiteta. Mun ensimmäinen suosikki on tää Luminen Glow huulipuna ja tää on selvyssä tai Miracle Shine. Miksi mä en muista näitä? Siis mä luulen tietäen nää nimet ulkoa, mutta ihan sama. Selvyssä 102 Glow eli hehku. Ja tää on tämmönen tosi marjainen sävy, mutta pikkasen tummempi kuin sitten kesällä olisi yleensä. Ja mä tykkään tästä tosi paljon sen takia just, koska tää kosteuttaa huulia, niin sitten kun nää lämpötilat alkaa silleen vaihdella tosi paljon, niin sitten kuitenkaan huulet ei kuju, kun tätä laittaa, niin sitten se kosteuttaa päivän mittaan. Sitten kun tää Liquid Lipstick trendi on niin iso, niin pakkohan mun on mainita ainakin pari niitä tässä videossa. Niin tää ensimmäinen Liquid Lipstick on NYXin Soft Matte Lip Cream ja tää on sävyssä Monte Carlo. Ja tää on tämmönen just tyypillinen punainen väri, eli just tällainen syksyyn, semmonen punatut huulet kun on aina muotia silloin syksyyn. Niin tää on tosi tosi mukava huulilla ja tätä saa myöskin sitten vahvemman värisenä kun laittaa useamman kirroksen. Ja sitten taas vähän ohuemmalla tavalla voi laittaa tätä, niin sitten ei tule ollenkaan yhtä intensiivistä. Sitten koska tämä Ysäri-trendi on kans tosi iso tällä hetkellä, niin pakkohan mulla jotenkin siihen kontribuoida. Niin tää on Clinique'in huulipunassa se Paprika. Ja tää on tämmönen vähän niinku puolimatta. Ja yleensä mä en tykkää hirveän semmosista rusehtavista huulipunasta, mutta tää on tosi tosi kiva, koska tää on enemmän semmonen tiilenpunainen kuin sit semmonen kunnon ruskea. Sitten ihan kirkas pinkki on tää NYXin Soft Matte Lip Cream sävyssä Addis Ababa. Ja tää on tosi kirkas, jos tätä laittaa vaan tosi paljon. Et jos laittaa ohuen kerroksen, niin tässä ei niin paljon eroa sit normaaliin. Mut silleen, että vähän piristystä päivään saa, kun on kirkasta huulipunaa. Sitten viimeinen, mut ei vähäisin, on mun ehdoton suosikki. Tää on niin ihana. Tää on kans NYXin yllätys Soft Matte Lip Cream sävyssä Madrid. Ja tää on oikeesti ihan sairaan hyvä sävy. Tää on semmonen niin kuin viininpunainen, mut ei kuitenkaan liian tumma, jos tätä taaskaan niin ei laita liikaa. Ja tää on itseasiassa mulle yllätys, koska mulla oli tosi kuivat huulet yhdessä vaiheessa. Sit mä kokeilin vaan tätä muistamatta, että tää on ihan matta. Mutta tää ei ollenkaan takerru niihin tosi kuiviin kohtiin, vaan se on oikeesti tosi tosi tasainen tää levytys. Joten suosittelen, että kun nää NYXin tuotteet on niin edullisia, niin näitä voi ostaa vaikka kaikki, mitä mä suosittelin. Jos tykkäsit tästä videosta, antakaa tälle peukut ylös ja tilatkaa ihmeessä tuosta alhaalta Kauneustumen kanavan, niin näette joka viikko kauneus- ja meikkiaiheisiin videoita perjantaisin kello 15.